nyt on niinku ehkä tämä pahin vaihe tästä, kun meillä on tämä haastebiisi aina. Ja otin sen nyt sitten todella haastebiisinä. Aloitin eilen illalla kirjoittaa ja kirjoitin tänään tuossa pöydässä odotellessa niin yhden säkeistön ja kertsin. Ja laatu on sen mukaista, mutta kuuluu asiaan. Tää kertoo vähän semmoisesta, kun me oli tuossa vähän pitemmällä reissulla ja nukuin teltassa ja oli yksinkertaista ja mukavaa ja sitten piti tulla kaupunkiin ja siitä tuli hirveä shokki, kun täällä on kaikki jotenkin niin monimutkaista. Yritän laulaa tämän jotenkin. Yritin hakea semmoista leevin fiilistä. Me röyhtäisin. Musta tuntuu, että mulla on käynyt näin aikaisemmin. Voidaan laittaa kaiku täysin. Musta tuntuu, että se tulee kesken biisiin, jos se tulee nyt se ennen. Voisi olla vain yksinkertaista, ei varaa mistä vaan.
mestari kiittää. Mokaillaan sitten kuukauden päästä uudestaan. Eerolan Reetta.